Mulla on remu. No. Sakkele hakkaa sieltä ne lukot, niin Tuomas uskoo, että se voi hakata sen. Me iskään otetaan tyyni aika paljon. Joo. Joo. Oi, ystävänpäivän lahja. Mä ostaa gimiä. Ystävä. Kun sit mä saan angeli. Se on sit kivat angelit. Roope. Joo. Ei nurkkaasi. Joka laskee hintaa kuitenkin ystävänpäivänä ei ole niin arvokas. Mut sitten saa kauheesti kaikkea. Mut se sitten taas nousee. Ai jaa. Oliko se 40 vielä? Mm. Hyvin päätty. Kulma. Roope. No. Kulma. Mä kuljetan kulma. Niin mä. Sama asia. Kunnolla ei. Ei. Kun tää on niin iso. No eikö tän yhdellä kehällä? Ei tää kaikki tyyli. Sakke, onko Tuomaksella vörtti vaihtaa? Ei oo. Joo. Sakke vaihtaisko? Nee. Ja Huge. Kato, mä kirjoitin ja Huge. Koska sillä on Huge. No Big Lock sopii. Onko vörtti? Mä otan maskin pois ja sitten. Joo. Vasta. Onko?